Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Se on edelleen lokakuu, kauhukuu, eli on aika katsastaa ja arvostella lisää kauhuelokuvia. Tällä kertaa vuorossa on tämän vuoden kauhuelokuva Abigail. Ja Abigail tarinana, kun leffa alkaa, on semmoinen tavallinen miljonäärin tytär, joka kidnapataan. Kidnappajan porukka vie tämän tämmöisen piiloon vuorokaudeksi ja jää sitten odottamaan, että isä maksaisi lunnaat. Mutta isä ei ole tavallinen miljonääri ja hänestä on muodostunut tämmöinen urbaani legenda, että kaikki pelkää ja eihän miehen tytär Abigailkään ole tavallinen tyttö, niin tilanteet muuttuu. Nämä on asiat, mitkä kyllä kerrottiin trailerissa, nähtiin jo trailerissa, sillä Abigail on vampyyri. Ja alkaa sitten lahtaamaan kidnappajiaan. Tämä selvisi kaikki siis jo trailerista. Voi olla, että se olisi ollut huono, tai niin kuin, että se oli ehkä tyhmää, että se paljastui siinä, mutta olisiko ketään muuten kiinnostanut peruskidnappausleffa, jos sitä ei olisi selvinnyt, että Abigail, pikkutyttö, on vampyyri. Mene ja tiedä. Elokuvas kestää joku 45 minuuttia varmaan ennen kuin kidnappajille selvii tämä asia. Ja sitten kun itse asiassa tiedät etukäteen tämän twistin, niin se jotenkin se oli melko pitkä ja venytetyn tuntunen se odotus, että paljastuu niille muillekin hahmoille. Ja siksi just se, että paljastettiin katsojille, että trailerimuodossa oli vähän huono idea. Mutta niin kuin mä sanoin, ei mua välttämättä. Muuten, tai olisi voinut mennä muuten ohi tämä elokuva. Vaikka tässä on ihan hyvä määrä hyviä näyttelijöitä. Puhutaan itse asiassa näyttelijöistä vaikka heti. Alyssa Weir näyttelee tätä päähahmo Abigailia ja on varsin toimiva tässä roolissaan. Hyvin tämmöinen erityislaatuinen, tämmöinen pikkutyttö, joka on siis vampyyri, elänyt ties kuinka kauan ja hän on tämmöinen balleriina. Palettitanssi ja fiksaatio myös, semmoinen hauska lisä ja siihen pikkusta kauhua mukaan, niin Alyssa Weir toimii varsin hyvin. Näyttelijä ei itselle ole sinänsä tuttu, mutta mä oon nähnyt, kun meidän Koht 8V-likka on katsellut Netflixistä tätä Matilda-musikaali-elokuvaa, jossa hän näyttelee tätä päähahmoa, tätä Matildaa, joten hiukan olen nähnyt häntä aiemmin. Muuten ei sano oikeastaan mitään. Sitten sen lisäksi tässä nähdään Melissa Barrera, joka on varsin ok päähahmo. Hän on toimii semmoisena lähestyttävänä äitihahmona ja sopii hyvin tällaiseen leffaan. Hänellä on myös hyvä semmoinen gimmick, niin kuin oikeastaan kaikilla näillä hahmoilla on jonkunlainen. Toimii varsin hyvin ja no, hän on tuttu näistä uusista Scream-leffoista itselle. Dan Stevens on aina mahtava ja mun mielestä Dan Stevens toimii tässäkin ihan hyvin. Hänen hahmollaan on useampi puoli, mikä tässä leffassa tulee, joten se on hyvää. Ja mainitaan myös se, että Stevens on meikäläiselle tosi tuttu näyttelijä. Mä näin viimeksi hänet Godzilla X Kong The New Empire-leffassa ja totta kai Live Action Beauty and the Beast, jossa hän on tämä Beast, tai Marvelin Legion-sarja, jossa hän näyttelee tätä päähahmoa. Mun mielestä Stevens on aina mukava nähdä. Catherine Newton on tämmöinen Sammy, varsin ihastuttava, mukava tämmöinen hahmo. Kevin Durant, no hän on aina Kevin Durant ja tekee heti jotenkin leffasta koomisemman, kun häntä nähdään. William Catland ja Angus Cloudin hahmot, Rickles ja Dean, no ne on ihan ok. Ne hahmot jää vähän paitsioon ja toinen on vähän turha ehkä ärsyttäväkin. Mutta jos he jää paitsioon, niin paitsioon jää myös Giancarlo Esposito, joka on tosi hyvä näyttelijä aina, mutta hän jää taas niin pienen rooliin tässä ihan vaan muutaman minuutin verran, niin jää kyllä täysin alikäytetyksi. Ehdottomasti parasta antia tässä leffassa on Alyssa Weirin Abigail, joka on paitsi myös monipuolisin, niin myös kiinnostavin hahmo.
Elokuva on ohjannut Matt Pettinelli Olpin ja Tyler Killett, jotka on ohjannut siis Scream-elokuvat 5 ja 6. Ja kirjoittajana Steven Shield ja Guy Busiek, joka on ollut kirjoittamassa myös näitä kahta tällä hetkellä uusinta Scream-elokuvaa. Ja se selittää, miksi tämä leffa myös muistuttaa vähän Scream-leffoja. Ja yksi asia, mikä mua hieman hämää, oli se, että mä oletin, että on niinku kunnon kauhuleffa, mutta eikä oikeastaan oo. Tää on yllättävän paljon semmoinen kauhukomedia. Tässä on tosi paljon huumoria, semmosia tyhmiä, koomisia asioita, mitkä etänyttää tämän hiukan ehkä sit semmoista niinku kunnon kauhusta. Tarinahan on sillänsä mielenkiintoinen, että on niinku universalin monsterleffa sinänsä, että tässä on tää nuori tyttö, vämpyyri, hän sitten lahtaa näitä kidnappaajia, mutta se juoni toimii jotenkin hyvin, sellainen on kidnappaajat, jotka kidnappaa tämmöisen nuoren likan, tietää miljonäärin tytär, haluaa häneltä jotain, hänestä niinku lunnaita Isukilta. Sitten heillä selvii ensin, että okei, tämä Isukki on joku pirun badass äijä. Ilmeisesti joku niinku kunnon tommonen miljonääri, gangsteri tai jotain. Ja hänen ympärillään tapahtuu asioita, että ihmiset katoo tai jotain. Ja niinku, että hän on pelottava hahmo. Nämä hahmot alkaa heti vähän pelkäämään, että hitto, miksi me kidnappattiin tämä likka. Mutta sitten siihen tuleekin se twisti, että tämä likka on vämpyyri ja sitten se alkaa jahtaamaan ja leikittelemään näitä kidnappaajia semmoisessa talossa, mihin ne jää sitten niinku ansaan. Sori, jos spoilasin liikaa. Niin mun mielestä tämä on hyvin toimiva, tää, kun se jahtaa näitä kidnappaajia, niin se asetelma muuttuu niinku täysin päälaelleen. Mutta mä olisin halunnut nähdä tämän enemmän niinku kunnon kauhuna. Nyt tässä tuli sitä liikaa ehkä sitä komediaa, kauhukomedia, ja sellaisena tämä ei ihan täysin niinku itselle uponnu. Ja muutenkin jotenkin, mun mielestä tätä hehkutettiin enemmän tätä leffaa, niin tämä ei ihan uponnu niin hyvin. Tämä ei ihan ollut niin hyvä, mitä hehkutettiin. Joten mä sanoisin, että tämä on semmoinen ihan ok leffa. Voi olla, että katsois uudestaan joskus ehkä kavereiden kanssa, mutta muuten en mä tiedä, tuleeko tätä välttämättä uudestaan katsottu. Arvosanaksi mä antaisin semmoisen 7/10. Eli ihan toimiva, mutta sitten vähän liian koominen ja vähän pitkitetyn tuntunen tiettyjen asioiden kanssa. Ja kestää oikeasti, puoli leffaa kestää ennen kuin näille tyypeille käy ilmi, niin kuin, että se likka on vämpyyri, ja ennen kuin alkaa se semmoinen lahtaaminen, niin siinä tuntuu sitä venytystä, ja sitä niin kuin, kestää ja kestää, ennen kuin se lähtee niin kuin kunnolla käyntiin, niin vähän myös siitä miinusta. Sen lisäksi osa näistä hahmoista on vähän tylsiä, oikeastaan just sellaisia, niin kuin, no okei, kauhuleffan perushahmo, eli osa hahmoista, yllätys, kuolee varmasti leffassa, niin muutamat hahmot on just sellaisia, että ei niissä ole niin paljon mielenkiintoa, että sä niin oikeastaan odotatkin, että no niin, koska ne sitten kuolee, koska tämä on sellainen kauhuleffa, jossa hahmoja kuolee. Mutta kyllä mä ihan suosittelen, kannattaa katsoa, jos kiinnostaa. Mä vuokrasin tämän itse Prime-videon kautta, koska tätä ei ollut tullut vielä mihinkään suoratoistopalveluun. Eikä ollut mitään tietoa, koska se on tulossa, niin vuokrasin sen sitten digitaalisena. Pistä he kommentteihin. Oletko nähnyt Abigailin? Mitä mieltä sä oot siitä? Toimi? Ei? Miksi ei? Mikä on sun suosikki kauhuleffa? Onko joku all-time favorite? Tai tykkääks katsoa vampyyri Dracula-leffoi? Mikä on sun suosikki vampyyri tai Dracula-leffo. Tätä on hyvin, osaksi suositella. Mä oon nähnyt aika paljon vuosien aikana, mutta mä kiinnostaisin, että olisiko joku semmoinen, mitä mä en oo nähnyt, mikä pitäisi ehdottomasti nähdä. Ja katsotko sä paljon kauhuleffoja nyt, kun on lokakuu ja kauhukuu? Ja jos katsot, niin ootko suunnitellut valmiiksi, mitä sä aiot katsoa, ja toteutuuko se? Tai jos katsot tämän vasta lokakuun lopussa, niin onko se toteutunut? Tai suunnitteleksä etukäteen, vai katsoksit vaan jotain kauhua? Onko sulla odottamassa joku nippu?
loppu niin sanotusti, mitä pitäisi katsoa lokakuun aikana. Tai katsotaanko se ihan mitä vaan leffoja, että ei tarvitse olla pelkkää kauhua, mutta painottuuko se esimerkiksi kauhuun tai ei? Etkö tykkää yhtään kauhuleffoista? Pistä kommenttiin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pidit, pistä kanavatilaukseen, muista, jos kellosta päälle, näet aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle, sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita, näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon tämän leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99€ tai 2,99€, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sit sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan. Jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvä. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastattelua, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVD-tä, Blu-rayta. Siellä kun käyttää koodia LEFFAHULLU saa 5€ alennusta, kun ostaa yli 60€. Mikäs se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu. Ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka, tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. Noniin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.